Morjesta pöytään. Homman nimi on tosiaan nyt sitten se, että Roadtrippi Roomaan tuli lanseerattu eilen tuolla pääkanavalla sekä Instagramin puolella. Ja moni varmaan mietti, että 1.4. niin pakkohan se on olla aprillipila. Mutta ei ollut. Ei ollut pila, vaan ihan totisinta totta. Mä oon monta vuotta miettinyt, koska mä näin mopoilevat nuoret porukan kanssa sellaisen elokuvan, kun 3000 kilometriä Roomaan. Se oli siis suomalainen tämmönen lyhyt elokuva, kuvattu tuolla pääkaupunkiseudulla. Ja siinä oli idea, että nuoret ihmiset lähtis loppujen lopuksi Roomaan käymään moottoripyörällä, mutta sitten siinä tuli vähän mutkia matkan varrelle. Ja se jäi nimenä silloin joku 2, 3, 4 vuotta sitten. En muista enää tarkalleen, koska mä sen näin sen pätkän, niin se jäi elämään kuitenkin mun mieleen. Ja mä ajattelin, että tossa on kyllä ideaa kieltämättä. Et miettikää, että ajaisi Roomaan 3000 kilsaa. Eli Helsingistähän se on vähän vajaa, mutta Tampereelta, missä mä asun, mistä mä oon kotoisin, niin sieltä se olisi tasan 3000 kilometriä suuntaansa. Ja nyt kun me tuossa viime syksynä kaverin kanssa keksittiin tai tehtiin sopimus, että kun jos kaveri ostaa 500 sen EXF, niin munkin pitää ostaa. Eli tehtiin tämmönen, että jos molemmat hommaa, niin sitten hommataan ne pyörät. Ja nyt molemmilla luonnollisesti on ne uudet ja upeat supermotot. Niin keksittiin jossain tuossa talvella, kun mä aloin puhua vähän tätä, että mä oon miettinyt, että lähtis kesällä käymään siellä Roomassa, niin kaveri oli, että joo, totta kai hän lähtee mukaan. Ja katsottiin vähän silloin, että kaveri kun opiskelee, niin hänen kesätyöt alkaa sitten sen reissun jälkeen. Eli alun perin idea oli lähteä kesäkuun alussa, mutta nyt tuli semmonen, että just kaverin töiden puolesta ja ehkä munkin aikataulujen puolesta on parempi, että lähdetään nyt toukokuun alkuun semmonen 2 viikkoa. Eli tarkoitus on lähteä toukokuun 2. päivä ja takaisin sieltä tullaan sitten noin 2 viikkoa myöhemmin. Meillä on ihan varma, että onko se sitten perjantai, lauantai vai sunnuntai, että mikä päivä se on. Mutta kiiret ei tavallaan pidetä. Ja sitten kun saadaan toukokuussa tämä vuoden varmasti kovin suomalainen supermotoreissu pois alta, niin sen jälkeen on koko kesä aikaa sitten kiertää Suomea ja sitten ehkä Pohjoismaata, koska sitten on ainakin siinä vaiheessa toi ajaminen sen verran tuttua hommaa. Ainakin uskoisin näin, että jos semmoisen 6000 kilsaa niin ajaa pojille, niin alkaa olla aikamoinen ajokunto siinä sen jälkeen. Me on laskettu nyt alustavasti, että maanantai-aamuna kun lähdetään, niin 5 päivän päästä, eli perjantai-iltana, oltaisiin Roomassa perillä. Roomassa voitaisiin olla 2 päivää, sillä välin pitäisi pyörää vähän huoltoa, eli tehdä iso öljynvaihto, öljyt, suodattimet, katsella kaikki muut pienet huolot, ilman suodatinta putsata ja sitä rataa. Eli Roomassa olisi iso huolto. Ja nyt vähän selvitellään, että mitenkä siinä menee sitten matkan varrella, että tarviiko meidän ottaa kuinka monta huoltoväliä siihen matkalle. Eli koska enduropyöriähän nämä meidän supermotot pohjautuu, mutta kun me ajetaan pitkillä välityksillä, isommalla vaihteella, tasasta nopeutta, ei käytetä juuri kytkintä, ei mitään keulita tai kikkailla tai muuta, niin kyllä mä uskoisin, kaverin kanssa ollaan tätä paljon suunniteltu, että pystytään venyttämään varmasti niitä huoltovälejä ilman, että moottori ottaa sitä itteensä. Eli se, että se moottori käy pitkään tasaisella kierroksella, niin se ei ole läheskään niin rasittavaa kuin mitä se olisi tuolla mettässä endurokäytössä. Totta kai siellä täytyy 5 tunnin, 10 tunnin välein viimeistään vaihtaa öljyt, koska koko ajan vaihtaa, koko ajan kiihytetään, hidastetaan, käytetään paljon kytkintää ja näin. Mutta kun meidän ajo on oikeasti sitä, että kiihytetään sillä rauhakseltaan 6:lle, sen jälkeen vaan kaasupohjassa semmoista 90-110, vähän riippuen sen mukaan, että mikä on mukavaa. Eli huoltovälejä varmasti uskaltaa pidentää ihan merkittävissä määrinkin, koska se vaan on fakta, että tollainen pyörä kyllä kestää sitten. Eli jos ette usko, niin maailmassa on yksi ihminen, joka on ajanut todistetusti yli 120 000 kilometriä, oliko muistaakseni 2015-2016 vuotisella 500 EX:llä. Ja siinä on aika pitkälti sama moottori. Eli kyllä se moottori kestää ilman isompia remontteja, kunhan sitä ei huudata. Totta kai jos mä koko ajan vetäisin kytkin pommia tai kierrokset ihan rajoittimella ja muuta, niin eihän se moottori siitä tykkää. Mutta matalilla kierroksilla, samalla vaihteella, pitkä matka, niin väitetään, että se rasitus sille moottorille ei ole läheskään sama. Se 3000 kilometriä, niin se kuulostaa muutenkin moottoripyörälle mun mielestä aika pitkältä öljynvaihtovälitä. Mä oon itse vaihtanut aina viimeistään 2 tonnin kohdilla kaikissa katupyörissä, mitä mulla on ollut. Niin ehkä selvitellään, että onko mahdollista öljyt vaihtaa sinne 1500 kohdalla. Mutta joka tapauksessa homman nimi on se, että sinne ei ole mahdollista ottaa työkaluja mukaan. Eli molemmille tulee reput, sitten pieni semmonen satulalaukku. Kaveri meinasi, että hän ei ottaa sitäkään. Niin meillä on vähän pienimuotoinen ongelma, että esimerkiksi öljyä hän sinne ei voi ottaa, mutta öljyn saa onneksi kaupasta. Mutta suodattimia voi ottaa, sytytystulpat voi ottaa, ehkä sitten ilman suodattimia putsausvälineet, niin ne voi ottaa. Eli tää on vähän semmonen logistinen haaste. Sen takia me just halutaan lähteä niin 500 kotarilla sinne, koska siinä ei oikeasti ole mitään järkeä. Mutta multa saa kysellä, tässä nyt ei varmastikaan vielä ihan kaikkiin kysymyksiin vastattu. Eli alakerran kommenttiosio voi laittaa kommenttia ja vinkkejä, jos olette reissannut tällaisella pyörillä tai ylipäätään olette käynyt moottoripyörällä tuolla Euroopassa. Vähän mietitään sitä, että mennäänkö sittenkään vielä Baltikan läpi vai lähdetäänkö suoraan sitten Ruotsi, Tanska, Saksa. Siellä voisi olla mielekkäämpää ajella, mutta se selviää kyllä sitten kuukauden päästä, kun lähdetään reissuun. Ei mulla muuta. Kattellaan.